Tai joku tähtien sodan esiin. Tämä on paras tapa kaikissa öljyissä maistaa. Täältä voi ottaa pienet napandeerit, jos maistaa. Se menee kokeilemaan, että sulle ei jää yhtään kalvoa sulle. Maku on ihan äärimmäisen miellyttävä. Jollain tavalla hedelmäinen aprikoosi ja vähän pähkinäinen, äärimmäisen lämmin. Mä jopa voisin sanoa, että tässä on semmoinen chilimäinen vivahde ilman mitään polttoa. Ja sit mä lähdin testaamaan, koska mun mielestä öljy on yleensä voimakkaan makuinen. Nyrkkisääntö on aina se, että se ei voi toimia paistamisessa. Tuosta paistaa pari ravun pyrstöä, pidetään vähän salaattia pohjalla. Ai vitsi, tästä tulee niin nättiä rapea tosta pinnasta. Ja toihan on semmonen ominaisuus, mitä sit jos oliiviöljyä käyttää paljon, niin ei pysty esimerkiksi tällä tavalla paistamaan. Se niin hämmentävimpiä ominaisuuksia ehkä tälle öljylle kokkina niin se, että tämä maku ei muutu radikaalisti, vaikka tätä luukuttaa niin kattilareunat mustaan. Mitä esimerkiksi kalan nahka vaatii, jos haluaa rapean kalan nahkan, se vaatii äärimmäisen kovaa lämpötilaa. Lämpö ei aiheuta tälle minkäännäköisiä makuhaittoja.